Tätä perätä koodut Matti Backmanin parittaja. Minä olen Matti Backman. Mukana on myös J.P., Pekka, Jari ja Erkka. Ensimmäinen kuva, pätkä parivuoden takaa. Voihan vitsi. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Ei kun kahvitauolle. Voihan vitsi. Mä oon Kuusaar Arjon kahvitauon vitsit. Keskustelijoina ovat Tiina, Erkka ja Jari-Matti. Matti, J.P. ja Päivi. Aluksi luetaan vitsejä. Voihan vitsi! Kaksi tomaattia käveli tietä pitkin. Toinen tomaatti jäi auton alle, johon kaveri sanoi, come on ketchup. Voihan vitsi! Kaksi pernaa meni, käveli tietä pitkin. Toinen jäi auton alle. Mitä toinen perna? Pyrnä sanoi, kammo muussi. Voihan vitti. Toinen marja meni mehuksi. Mitä toinen sanoi, komea on marja. Voihan vitsi. Mikä on musta jolle kuu katosta? Blondi joka tekee sähköhommia. Voihan vitsi. Eino Paanen teki tietoita pätkiä puuta. Hänen pelkkössä puita vasakaleisi joulukuusen asti joulukuusen alle menevät lahjat. Voihan vitsi! Nurkan häpeämään Lasse puhuu. Lasse menee häpeään kellariin. Poliisi saapuu, tyttö hymyilee. Voihan vitsi! Porkkana kävelee kadulla niin, että voi tehdä muussia. Voihan vitsi! Herra Heinämäki teki heinätöitä niin, että on helppo kuin heinän teko. Voihan vitsi! Miten MacGyver huusi ihmemiehelle? Sieltä se tulee se ihmemies. Voihan vitsi! Sitä tekee kaikkia hyvää, joo. Voihan vitsi! Tuuteman naitia kattelee kauankin. Hyvän mieli ymyilee ruokaa. Mäkkäri räikkäitä työ rapu. Voihan vitsi! Punaisillakin käveli metsässä ja susi hyppäsi siellä ja punaisillakin pääsee pois sudamasta, koska susi piti tappaa. Pointtina se, että punaisillakin piti pelastaa. Voihan vitsi! No, minä sanoin, että kun pikkukalle otti karkkia, niin kyti myyjä, että se paikotti aina mulle karkkia, niin myyjä sanoi, että karkki on epäterveellistä. Voihan vitsi! Aprilli on aika vitsipäivä. Voihan vitsi. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Ei kun kahvitauolle. Muusi ja porkkana vitsi toi hyvä. Tulee ruoka mieleen ku. Voihan ei. Voihan vitsi. Voihan vitsi. Voihan vitti. Tässä on tämmönen vitsin tuokio ja ei tähän muuta voi oikein kuin, että hyvää vitsipäivää vaan kaikille. No, ei tuokin nyt vitsejä mieleen. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Ei kun kahvitauolle. Voihan vitsi! Kuhan kaakelatio. Sitä meni enemmänkin. Tämä kuunnelma oli ihan hyvä, kun tämä on ikimuistoinen tämä kuunnelma. Olipa hauska juttu, joskus muinoin. Kyllähän ne naurettaa ne vitsit edelleen. Tervakki Mariana Lokkaa. Katsotaan mitä tällä kertaa on kokkailtu. Hei täällä Mariana, koti keittiössä, mitä tässä syötäisiin. Tänään valmistamme lohipihviä. Siihen tarvitaan suolaa, kananmunaa, tinniä, sitten on pippuja ja lohivilettä. Ei kukkokkaan. Ja nyt tämä taikina on valmis
Nyt niitä ajetaan muutama pihvejä. Niin kuin näettekin. Oikein ihan terveellinen ruoka. Ja kanaa pitääkin syödä 2 viikon välein. Oikein hyvää ja maukasta. Ne sukeeksi tähän on oikein hyvä peunamuussi ja kermaviin kastike. Tästä tuli näin herkullisen lohi. Pihvit, nyt ne laitetaan uuni paistumaan. Lähette sitten uunituoreet lohi mueke pihvit. Ohjaamassa valmistettiin lohi mueke pihviä. Ja sen kerma on kermaviin kastiketta. Ja nähdään viikonlopun merkeissä taas. Oliko maittavan näköistä ruokaa? Maistuis kyllä lohipihvillä. Maistuis sohi pihis ja kauas ja muutenkin hyvin. Ihan hyvältä ne maittuu. Kalaruot on muuten hyvin paitsi kermavelistä en oikein pidä. Kermavelin kastike ei oo oikein minua. Teko te kuutakaljo mielen päällä. Kuusan radio mielen päällä. Tämä on Kuusan radio mielen päällä -ohjelma. Tänään on kuunneltu euroviisuja. Kuunneltiin eri maiden edustajia. Kuunneltiin esimerkiksi Puola, Hollanti ja Belgia. Me ollaan sitä mieltä. Laulajat ovat hyviä laulamaan, mutta ne laulut ei koskettanut meitä. Siitä Belgian biisistä tuli mieleen Bella Ciao. Minua kiinnosti se Reikan laulu, mutta se onkin synkkä. Euroviisus pitäisi olla vähän valoisempi biisi. Nykyään ne tekee sellaisia mustibiisi, blackibiisi. Niin, ne ei oikein herättäneet tunteita. Kuunneltiin myös Ruotsin kappale, joka oli ehkä parempi, mutta ei oikein sytyttänyt. Kuunneltiin myös hallitsevan mestarin Italian kappale. Se oli kans todella hienoa laulantaa. Mutta mitä olitte siitä mieltä? Laula se ainakin hyvin, mutta jotkut kohdat jotenkin ei välttämättä sykähdyttänyt. Meidän suosikki on tietenkin Rasmus. Se tuli selväksi jo silloin, kun me tehtiin viimeksi näistä kisoista ohjelmaa. Mutta näistä nyt kuuluista 2 oli erityisesti meidän mieleen. Ukraina. Se ykähdytti. Siinä oli sekoitettu taitavasti erilaisia tyylejä. Vähän kuin Lostarin munkki olisi laulanut. Ja siinä oli sekoitettu myös pajupingiä. Ei se varsinainen pajupilli ollut, mutta sellainen koko biisin läpikantava pillimelodia. Oli siinä vähän räppiä. Ja se on minäkin jo siellä räppiviennessä, jo siitä minäkin tykkäsin. Te kuulotti monipuolilta, mutta hyvältä kokonaisuudelta. Toinen suosikki näistä meidän nyt kuuluista oli Viro. Viron edustaja Stefanolla oli todella miellyttävä ääni. Ja Viron laulusta, joka on Hope eli Toivo, niin tuli minulla mieleen semmoinen, että se olisi niinku jotain kritiikkiä konservatiivismia kohtaan. Laulun sävy vaan kuulosti sen tapaiselta.
Niin, tämä Stefan on puoliksi virolainen, puoliksi armeenialainen. Tämän kappaleen Hope-sanat valavat toivoa. Ja tästä on hyvin vaikea sanoa nytten varmuudella, kenelle nämä sanat on osoitettu, koska tämä sanoma sopii myös tuonne Ukrainan tilanteeseen. Aivan vallan hyvin ukrainalaiset voisivat laulaa tätä samaa laulua, mutta luulen, että tämä Stefan on ennen kaikkea kirjoittanut tämän armenialaisille, jotka tarvii myös tällä hetkellä toivoa. Siellä on kanssa Armenian suunnalla tilanteita, mistä ei paljon ole mediassa ollut tietoa. Se liittyy tilanteeseen tuolla Vuoristo-Karabahissa Artsakin alueella. Siellä on vääntöä azerbaidžanilaisten ja armenialaisten välillä ja siellä on ollut suoranainen sotatila vuosi sitten. Ja myös tällä hetkellä siellä on ihan tuossa pari viikkoa sitten ollut kaikenlaista hyvin ikävää selkkausta. Aiheutettu paljon kärsimystä joillekin ihmisille. Se on todella hankala kertoa siitä mitään faktoja, mutta ehkä semmoinen fakta, että kun kuitenkin Armenia ja Azerbaidžan, ne on molemmat YK:n jäsenmaita, niin on se hyvin erikoista, että heidän välillään voi olla sotatila. Tällainen järjestö sen mahdollistaa, mutta tietysti se on hankala, kun ei ole mitään välineitä puuttua siihen. Mutta ainakin tämmöinen laulu nyt saattaa tätä tilannetta tuoda enemmän esiin ja valaa toivoa. Onhan se hienoa, että se Viron Stefan laulu hienon laulun. Minunkin mielestä se oli hieno. Meiltä jäi nyt vielä ainakin 30 kappaletta kuuntelematta. Yhteensä on 40 osallistujaa finaalissa. Niin 40 on koko Euroviisuissa. Ja finaaliin menee erikseen sitten suunnilleen puolet. Kyllähän meidän suosikki on Rasmus. Vaikka ei olla kuultu edes kaikkea. Että Rasmus on todella mainio. Päästään toukokuussa kuuntelemaan elävää musiikkia. Toukokuuhun on vielä pitkä aika. Onhan tässä paljon muuta ennen toukokuuta. Jännityksenä odotellaan, miten Rasmus pärjää. Kuusan radio mielen päällä. Joka vuosi tulee katsottua melkein Euroviisun. Onhan se ihan tuttu ohjelmahan se on, mutta on pikkusen muuttunut se systeemi siellä Euroviisun puolella, musiikki puolella etenkin muuttunut. Ei tuu itse kattuttua Euroviituja. En oo kotka kattunut Euroviituja. Välillä katsoin Euroviisuja ja kuuntelin niitä jonkun verran. Meinaan katsoa tulevatkin Euroviisun. Joo, kyllä meinaan katsoa. Meidän katso EU-sat tälläkin kertaa. Se on mielenkiintoista katsotavaa. Aina illalla, aina 10 jälkeen tulee ne EU-vitulähetykket. Ja nyt tulee pieni aprilliotio, aprilipäivän kunniakki. Mikä on maailman tielin tanssia? Partien parto, veitsi. Miksi köllivene upposi? Siitä puuttui tilipitappi. Ero on mustilla ja vihreällä oliveilla. Musti on koira. Mikkei alivuutta ole kukkia, yrvettel tallonne. Miksi kutsutaan isoa töppäystä Paulille juhlamokaksi? Aprilia, aprilia, työtilli, juokkavettä päälle. Tätä oli perta, kun Matti Pakmanin parteen mukana olivat J.P., Jari, Pekka ja Erkka. Hyvää viikonloppua ja aprillipäivää!